silloin mentiin kentältä hakemaan koiraa ja oikeastaan tiennyt yhtään millainen sieltä tulee, mutta heti ihan ensin näkemästä asti niin tiesi, että tää homma tulee toimimaan. Ja Ilpo varsinkin niin oli alusta asti tosi niin kuin ihmisläheinen ja tuli jo heti ensimmäisenä iltana syliin ja osasi hakea turvaa ihmisistä. Et selvästi ollut sitten myös hyviä ihmisiä hänen elämässään. Se pelkäsi periaatteessa kaikkia ääniä. Joskus saattoi saada sisälläkin semmoisia paniikkikohtauksia, että se olisi lähtenyt ikkunasta tai ovesta, jos olisi vaan päässyt. Mutta se nyt oli vaan se pari ekaa viikkoa, että sitten se alkoi rauhoittua ja alkoi toimia ihan normaalin koiran tavoin. Hanna on sitten taas paljon rauhallisempi, tietysti Hanna on jo paljon vanhempi. Näin jotenkin tasapainottaa hyvin toisiaan. Jos sanotaan, että koirat on tullut Espanjasta tai mistä tahansa muualta, niin se on varmaan yleisin, että luullaan, että ne levittää tauteja. Mutta nämäkin tulee leikattuna ja rokotettuna ja terveysasiat on tsekattu, että siihen voi luottaa. Jos ajattelee, että nämäkin koirat on siellä virunut tarhalla ja nukkunut betonilattialla ja sitten näistä kuitenkin on tullut näin rakkaita lemmikkejä, että pistää vaan miettimään, että miten paljon siellä on lisää näitä samanlaisia kohtaloja. Tee hyvä teko.